Sitten iskelautunut. Tuli jotenkin läksy. Joo, piti heittää sitsään raskin, mutta sanoin mun puolesta. Ihan oikeasti. Kello vituusti. Ei. Pyörättäjä vieläkään vittu kyysä saatana. Helvetti! Joo. Joo, ei tästä tuu vittu yhden mitään. Lopetti tällaista olla tankilla. Tuukapa tänne. Ai vittu. She's full. Oh. Mielipiteet kokeili tämpätä vastaan. Sano. Tosiaan ei tuo miittely riittänyt, niin lähdetään vittu takaisin keulimaan. Kellon kylille vittu. Näyttää pojille miten niitä vehkeitä kepitetään. Ja seuraava klippi.